Hyvää aamupäivää kaikille. Ei olla vielä istuttu ihan niin pitkään, että nostaisin teitä ylös, mutta rupeaa olemaan siinä se laukaisukynnys lähellä, että pitäisi istumisen sijaan välillä nousta ylös. Ehkä kanssa aloitan sillä, että kiitän kaikkia niitä, jotka osallistu siihen liikuntapajaan. Pajaan silloin viime vuoden puolella, jossa tuli paljon hyvää keskustelua, hyviä ideoita ja jossa myöskin niin kuin todettiin se, että sitä tutkittua tietoahan on jo aika paljon. Tässä vielä kertauksena se ikään kuin tavoitteen asetanta, mitä WHO on sanonut, 10% lasku vähäisessä liikunnassa ja sitten THL:n arvion mukaan tämä on mahdollista Suomessa saavuttaa. Ja nostan tässä jo esiin sen, että sen lisäksi, että liikuntaa sinänsä haluttaisiin lisätä, liikkuvien ihmisten määrää lisätä, niin se on myös olennainen keino monessa kohtaa. Eli esimerkiksi nyt sen tyypin 2, eli sen lihavuusdiabeteksen hoidossa ja ehkäisyssä. Eli tosiaan paljon tietoa ja paljon tietoon pohjaavia suosituksia. Meillä ei ole siis tiedosta tässä kohtaakaan pulaa. Enemmänkin pitäisi sitten miettiä sitä, että miten se tieto saadaan menemään käytäntöön. Aika vähäisiä on nämä eri ikäryhmien määrät, mitä ihmiset liikkuu, jos ottaa tästä diasta tuon alimman rivin, eli iäkkäiden naisten ja miesten liikkumisesta, niin noin 2/3 kävelee 1/2 tuntia tai enemmän vähintään 4 kertaa viikossa, joka kuulostaa tosi vähäiseltä. Mutta kuitenkin taas, jos positiivisesti ajattelee, mitä Tuija tuossa äsken kanssa sanoi, niin kuitenkin yli 1/2 liikkuu tämänkin verran tästä ikäryhmästä. No mitä se sitten tarkoittaa, se 10% tai 10% miten sitä nyt ajattelee, niin noiden iäkkäiden kohdalta en ota niitä kaikkia ikäryhmiä nyt tähän esiin, mutta että lisätään näiden osuutta siis 60–66% tai pikkusen pienemmät on ne luvut, jos sitten niin kun vähennetään sitä vähän liikkuvien määrää. Sitten voidaan tietysti ja pitäisi miettiä myös sitä, että lisätään sitä liikunnan kestoa, lisätään niitä kertoja, lisätään sen liikunnan intensiteettiä. Eli ikään kuin joka kohdassa koitetaan lisätä sitä asiaa. Ja liikunta on todellakin keskeinen keino terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä, sairauksien ehkäisyssä, ei pelkästään sen lihavuusdiabeteksen osalta, vaan myös vaikka sen verenpaineen kohoamisen osalta ja ihan monissa kohdissa, tuki- ja liikuntaelinsairauksissa. Hyvä esimerkki sekin. Sitten edelleen sairauksien hoidossa pitäisi muistaa koko ajan liikunta ja sen hyödyntäminen. Kuntoutumisessa kuntoutuminen menee hyvin lähelle siihen niin kuin hoito, eli sitä pitäisi koko ajan tukea sitä ihmisen kuntoutumista erilaisissa asioissa, erilaisissa sairaustilanteissa ja viime kädessä koko ajan ajatella sitä toimintakyvyn ylläpitämistä ja toimintakyvyn edistämistä. Ja toimintakyky aika läheisesti liittyy siihen liikkumiskykyyn. Pystyy vaikka käymään kaupassa, pystyy käymään kaupungilla, ihan tämmöisiä niin kuin perusasioita, jos ajattelee niitä ikääntyviäkin ihmisiä. Lapsilla tietysti painopiste on enemmän tuolla terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä, mutta et ihan niin kuin kautta linjan se, että miten voitaisiin aina tuoda esiin se liikkuminen. Ja me kaikki, kun me mennään kauppaan, mennään sinne, jos liikutaan autolla, niin mennään sinne kauimmaiseen nurkkaan sitä pysäköintialuetta, eikä yritetä tunkea sinne lähelle ovea. Eli tällaisia niin kuin arjen valintoja pitäisi tehdä ja meidän myöskin niin kuin malliksi näyttää. No sitten jos sieltä pajasta sitten ja näistä suosituksista, mitä tässä konsensuslausumassa toistaiseksi on nostettu, niin sinne kunnan
kaikkiin ajatuksiin, kaikkiin päätöksiin, mitä siellä tehdään, niin siellä pitäisi olla tämä terveyttä edistävän liikunnan lisääminen mielessä. Kaikkien hallinnonalojen ajatuksissa liikuntamahdollisuuksien parantaminen, ylläpitäminen, sen niin kuin liikuntaympäristön ajatteleminen. Ja niin kuin tässä nyt jo aika monessa kohtaa on painotettu, niin kyllä sen soten täytyy sitten sote-palveluiden, sote-ammattilaisten tukea myös nyt sitten tässä mun tapauksessa liikunnallista elämäntapaa samalla lailla kuin sitä terveellistä ravitsemusta ja niin edelleen. Eli vahvistaa sekä ohjattua että omaehtoista liikuntaa ja aktiivisuutta arjessa, tukea niitä valintoja, mitä ihmiset tekee, ja myöskin tuoda esiin sitä tutkimustietoa, mitä meillä on liikunnan hyvistä vaikutuksista. Se, mikä siellä työpajassa nousi esiin, mitä tuossa WHO:n tavoitteen asetannassa ei ollut niinkään, oli tämä istumisen ja muun paikallaan olon vähentäminen. Eli se on yksi tärkeä osa tässä, kun meidän kaikkien ja ison osan meistä työt on hyvin istuvia, niin silloin tämä pitäisi muistaa ja tukea sellaisia käytäntöjä, että ei istuta sen tietokoneen ääressä tuntikausia nousematta välillä ollenkaan, vaikka välillä se työn flow kyllä tahtoo viedä mukanaan, että sitten herää yhtäkkiä, että tässä on taas muutama tunti istuttu ja on jotenkin jäykkä olo. Ja se, mikä siellä ja muissakin pajoissa nousi esiin, on tämä luonnossa toimiminen ja kansalaisten luontoyhteyden edistäminen, ja se ehkä siellä liikuntapajassa nousi erityisesti tämmöisenä kurahousukulttuurina, ja se oli mun mielestä tämmöinen aika hyvä tapa ilmaista sitä asiaa, että säästä riippumatta oikein pukeutumalla ja juuri niiden lasten saattaminen sinne ulos, ja se on hyvä, että ne hyppii siellä kuralätäköissä. Se on hauskaa sikäli, kun sitä muistaa. Tosin ehkä vanhempana ei aina osaa ihan niin tukea sitä kuralätäköissä hyppimistä, mutta sen tyyppinen asenne. Mulla on sitten tässä lopuksi tämmöinen käytännön esimerkki, joka on mun mielestä hyvä tällainen niin kuin työnantajan päätös siitä, että miten tätä voidaan tukea. Tästä tulee nyt tämä ravitsemuspuoli vielä samalla kertaa, eli työmatka pyöräilijöille kesän yli maksuton aamupuuro. Eli siinä tulee niin kuin vähän kaksi kärpästä yhdellä iskulla, jos tähän halutaan tarttua. Tässä kaikki, kiitoksia.